Shalom Patmos, ystävät täältä Jerusalemista. Olemme Magen David Adomin hermokeskuksessa täällä puhelinkeskuksessa, johon kaikki hälytykset tulevat. Täällä on tällä hetkellä 4 työntekijää työssä ja puhelimet soivat jatkuvasti. Tässä taustalla on Kobi, joka kertoo, että hän on vuodesta 2000 ollut vapaaehtoisena MDA:ssa ja nyt 6 vuoden ajan hän on työskennellyt täällä hälytyskeskuksessa. On ihmeellistä ajatella, että tämä elämää pelastava työ täällä Israelissa on mahdollista niiden lahjoitusten kautta, joita te ystävät annatte Patmos-lähetyssäätiön kautta Davidin punaiselle kilvelle. Tämän rakennuksen pihalla on suuri määrä ambulansseja, niin tavallisia valkoisia ambulansseja kuin MICUja, eli Mobile Intensive Care Uniteja. Ne ovat tehoambulansseja, joissa on moderni ja huippuvarustus ihmisten pelastamista varten. Meillä on tällä hetkellä meneillään ambulanssikeräys. Vetoamme sinuun, joka katselet tätä pientä videota täältä MDA:lta. Vetoamme sinuun, että voisit antaa lahjoituksesi Patmokselle. Olemme keräämässä uutta ambulanssia tammikuun 9. päivänä surmatun rabbi Raziel Sevahin muistolle. Ja se ambulanssi tulee hänen työtovereitaankin muistuttamaan siitä, että hän, joka luotisateessa menetti henkensä, hän oli pelastamassa elämää täällä Israelissa. Hän oli oman yhdyskuntansa rabbi. Hän oli 6 lapsen isä. Hänen leskensä Jael ja heidän pienet lapsensa surevat isää. MDA:n työntekijät surevat työtoveria. Ja Israel suree sankareitaan, jotka riskeeraavat henkensä pelastaakseen elämää. Meille Patmoksessa on tärkeää seistä tälläkin tavalla Israelin rinnalla. Kiitos, jos tulet mukaan ambulanssikeräykseemme. Voit lahjoittaa Patmoksen netissä osoitteessa patmos.fi. Tai sitten soittaa lähetystoimistoomme ja pyytää tarvittavat tiedot lahjoitustasi varten. Puhelinnumero Patmokseen on 09 85 67 49 88. Juuri tällä hetkellä täällä hälytyskeskuksessa on hiljaista, mutta taustalla olevilla tauluilla näkyy koko maan tilanne, kuinka paljon ympäri maata MDA:han tulee puheluita. Ja nyt taas Kobi vastaa uuteen hälytykseen. Joku tarvitsee ambulanssia, jonkun elämä on vaarassa ja meidän tehtävämme on työskennellä yhdessä MDA:n kanssa elämän puolesta tässä maassa, Jumalan maassa Israelissa.